Moro! Onnittelut uuden auton hankinnasta. Kurkataan seuraavana, miltä sun tuleva uusi auto näyttää. Autosta löytyy avaimeton sisäänkäynti, eli kun avaimet on sulla esimerkiksi taskussa, ovet saadaan lukittua kahvassa olevaa uraa painamalla ja avattua kahvasta kiinni ottamalla ja nykäsemällä. Autosta löytyy sähköinen takaluukku, joka saadaan avattua perinteiseen malliin avaimesta painamalla tai sitten Toyota-logon alla olevasta napista. Sähköinen takaluukku saadaan laitettua kiinni takaluukusta löytyvästä vasemmanpuoleisesta napista ja oikeanpuoleista nappia painamalla. Sekä takaluukku menee kiinni että ovet lukittuu. Kuskin puolelta löytyvä bensatankin luukku avataan kuskin jalkatilasta löytyvällä kahvalla. Kurkataan seuraavana, miltä ohjaamossa näyttää. Kuskin vasemman polven etupuolelta löytyy ajovalojen korkeuden säätö, sähköisen takaluukun avauspainike, kaukovaloautomatiikan aktivointinappi, lämmitettävä ratti sekä lämmitettävä tuulilasin alareuna. Ratin takaa vasemmanpuoleisesta viiksestä löytyy perinteiseen malliin vilkut sekä valojen säädöt. Silloin kun valoautomatiikka on aktiivinen, auto säätää valojen toimintaa itse siten, että päivällä kirkkaalla ajettaessa edessä palaa ainoastaan päiväajovalot ja siinä kohtaa kun päivä alkaa hämärtyä, auto kytkee varsinaiset ajovalot itse käyttöön. Mediakeskuksen alapuolelta löytyy ilmastoinnin säätimet. Autossa on automaattinen ilmastointi, eli kun kuski on säätänyt halutun lämpötilan ja automatiikka on aktiivinen, auto päättää itse puhallussuunnan ja puhallusnopeuden. Puhallussuuntaa päästään säätämään manuaalisesti nappia painamalla sekä myöskin puhallustehoa oikean puolen rullasta. Tulilasinhuurteen poistotoiminto löytyy sekä takalasin ja sivupeilien lämmittimet. Vaihdekepin etupuolella olevasta kolosta löytyy langattoman latauksen latausalusta kännykän langatonta lataamista varten. Vaihdekepin takaa löytyy muutamia painikkeita, kuten ajotilavalinta, luistoneston poiskytkentä, pakotetun sähkökäytön tila, jarrujen paikallaanpitoavustin sekä sähköisen käsijarrun kytkin. Kuskin ovesta löytyy painikkeet sähköisille lasinnostimille, ovien avaus- sekä lukituspainikkeet, sivupeilien säädöt sekä sivupeilien korjavasten taitto. Kun sivupeilien taiton kytkin on keskellä A-kohdassa, peilit taittuu korjavasten, kun ovet lukitaan ja avautuu, kun ovet avataan. Ratin vasemmalta puolelta löytyy nuolinäppäimet, jolla päästään kelaan mittariston keskinäytöllä olevia tietoja. Saadaan näkyviin esimerkiksi keskikulutus, paljonko päästään jäljellä olevalla bensamäärällä ajaan. Löytyy äänenvoimakkuuden säätimet, puheohjauksen painike sekä luurinäppäin, josta päästään vastaan tai esimerkiksi lopettaa puhelu, joka on käynnissä. Takaisin nuolta painamalla päästään peruuttaan esimerkiksi valikoista takaisinpäin. Ratin oikealta puolelta löytyy niin vakionopeuden säätimen kuin kaistavahdin painikkeet. Vakionopeuden säädin asetetaan valmiustilaan nappia painamalla ja kun kuljettaja ajaa haluttua nopeutta ja haluaa laittaa vakionopeuden säätimen päälle, napautetaan kytkintä alaspäin set-kohtaan. Aktiivisen vakionopeuden säätimen pitävää turvaväliä päästään muuttaan napista, jossa on auton kuva ja muutamia viivoja. Kaistavahti saadaan kytkettyä nappia painamalla pois päältä tai takaisin päälle ja esimerkiksi nuolinäppäimillä päästään vaihtaa radiokanavaa. Autosta löytyy kosketusnäyttöinen mediakeskus, jonka näytöltä päästään esimerkiksi vaihtaa radiokanavaa, voidaan yhdistää kännykkä langattomasti Bluetoothilla, jolloin voidaan toistaa musiikkia esimerkiksi Spotifysta. Löytyy myöskin navigointi, jonka kautta saadaan halutut reittiohjeet sitten haluttuun määränpäähän. Näytöltä päästään säätämään myöskin asetuksia, joihin päästään hammasrattaan kuvaketta painamalla. Asetuksista löytyy niin Bluetooth-asetukset, ääniasetukset kuin autoon ja järjestelmään liittyvät asetukset. Tässä oli nopea pikakatsaus auton ominaisuuksista. Luovutustilaisuudessa auto tullaan käymään sun kanssa paremmin läpi ja kysy silloin lisää, jos on jotain, mikä askarruttaa.